are doing already unboxing. Eli tänään unboxataan valmiiksi unboxattua tavaraa. Sitten saadaan tänne YouTube-puolelle kanssa materiaalia siitä. Lähtee paperit karkuun. Elikkä saatiin siis tosiaan Lumiselta sponsorituotteena uudet lisävalot ja uudet pakkivalot. Ja lähdetään katsomaan. Elikkäs ensimmäiseksi lähdetään Lumilightsin Scout Slim 600 flasheilla, jotka on meidän uudet lisävalot, lisäpitkät. Niitä tuli 2 kappaletta. Oho, nyt lähtee karkuun vähän. Tuulinen keli muun muassa. Siinä on ekat tällä viisiis. Ja sitten samaan sarjaan tuli Lumilightsin Scoutwork Chaseit, LED-valobaaria pakkivaloiksi. Niistä löytyy pakkivalot, jarruvalot, vilkut. En ole päässyt tutkimaan vielä kohtaa ja tutkitaan kun asennetaan. Ja niitä löytyy kans 2 kappaletta. Sitten tuli relessarjoja. Mitä nää nyt on? Lisävalon kytkentäsarjoja ihan hienosti viralliselta nimeltään. Niitä tuli 2 kappaletta kanssa. Sitten tuli nää mitähän nää on? Lisävalon relejohtosarjaa. Siitä tuli silleen sopivasti kanssa. että saadaan nyt varmasti sitten kaikki releytettyä. Muutamat pistokkeet. Ja löytyykö muuta? Ei. Tarrat on itse asiassa auton kyljessä, niistä voidaan laittaa erikseen vielä lisävideota. Ja nyt koska tiedän, että kaikki haluaa joka tapauksessa tietää, niin pistetään tästä aukoen ensimmäistä yhtä lisävaloa, että mitä meille on tulossa. Täältä löytyy QR-koodi, user-manuaali. Sitten löytyy aika rankalla kaapelilla varustettu lisävalo ja täältä löytyy kiinnikkeitä, bulletproofit, mutterit, kaikki mitä tarvitaan kiinnittämiseen. Ja nehän on siis tän näköiset. Nämä valot itsessään. Oikein mainiot. Sopii hitokseen hyvin tuohon meidän vanin katolle. No niin, nyt lähtee kaikki karkuun. Ei haittaa mitään, haetaan myöhemmin. Tällaista löytyy tosiaan siis, täältä näyttää vielä edestä. Ja näitä tulee 2 vanin etupuolelle. Nämä on meidän lisäpitkät. Että varmasti vastaan tulijat ei näkään sitten mitään muuta kuin semmoinen parempaa huomiseen todennäköisesti. Ja toivottavasti itse näkisi vähän paremmin. Ja siinä oli ensimmäinen valo mitä meille tulee. Ja sitten toinen on nämä pakkivalot. Näiden avaaminen on näköjään tehty harvinaisen vaikeaksi. Voi nyt herranjestas. Okei. Väkivallalla niin kuin muutenkin autossa. Noin. Sieltä aukesi. Samanlaista pakettia täältä löytyy täältäkin. Ja tällaisilla vähän pienemmillä sitten hoidetaan meidän pärjytysvalot tuohon autoon. Siellä on vähän heikohkot ja pakkivalot tällä hetkellä. Niillä ei näe sit oikeastaan yhtään mitään eteen. Lisätavaraa lähtee karkuun. Vähän tuulinen keli ehkä tässä ulkona, mutta ei se haittaa. Tosiaan en nyt rupea sen ihmeemmin näitä availemaan. Täällä on... No näitä voi vielä katsoa. Mitä löytyy? Täältähän löytyy siis hitosti johtoa, kuten asiaan kuuluu.
ja muutama pistoke lisää. Tai vissiin 1 pistoke per laatikko. Mut näillä me saadaan sitten jo tosi hyvin nää kaikki laiteltua. Että tässä ei niinku sen ihmeempiä oo. Tarttosia löytyy auton kyljestä valmiiksi. TikTokiin IGC:n on tehty yhdessä samoista valoista unboxaukset. Ja sitten vielä tälleen, että tästä saadaan sitten otettua vaikka vähän hienon kuvaa lisäksi sitten näin, kun nää laitetaan tähän tälleen tyylikkäästi esille. Näin ikään. Johdat vähän pois. Joo, siinä olisi oikeastaan sitten tää unboxaus. Sitten asennuksesta tulee lisää videota, todennäköisesti kuvia, IG, TikTok, mahdollisesti YouTube. Ja sitten vähän valotestia. Ja tosiaan isot kiitokset Lumiselle, koska lähetti meille nää sponsorituotteena. Että joo.